Martinalla on kaksi tytärtä, 4-vuotias Victoria ja vuoden vanha Isabella, joista nuorempi asuu äitinsä kanssa. Victorian isä Esko Erikäinen on marun tapaan keikkatyöläinen. Miten kaksi epäsäännöllistä työtä tekevää vanhempaa pystyy sovittamaan yhteen lapsen tapaamisen? Meillä on ihan erittäin toimiva viikkosysteemi. Tietysti välillä niistä joutuu vähän joustaa, jos jommalkummalla on jotain keikkaa tai jotain muita duuneja. Mut viikko kyllä. Ollaan Eskon kanssa sovittu, että vaikka ei ollakaan matkoilla, että kyllä joka päivä soitetaan puolin toisin. Mielestäni se on ihan hyvä tapa. Tietysti aina nyt ei kerkeä, välillä on tosi kiire päiviä ja menoa ja tekemistä, mutta kyllä me kuullaan tosi usein. Victoria on ollut pienestä pitäen julkisuudessa. Martinan ja Eskon elämää seurannut Subin tosi TV-sarja Vauva kuumetta päättyy aikoinaan Viken syntymään. Sen sijaan Martinan mukana matkalla olevasta Isabellasta ei ole nähty yhtäkään kuvaa. Mä oon väkisinkin joutunut ajattelemaan tyttöjen eroavaisuutta ja julkisuuden suhteen. Ja nytkin on jo käynyt niin, että Victoria on koko ajan vähemmän ja vähemmän. Ja kyllä jossain vaiheessa vedetään ihan totaalisesti liinatkin siihenkin, ettei Victoriakaan ole enää lainkaan. Ihan just sen takia, että se on reilua sit molemmille. Mitähän Maru aikoo ostaa Victorialle tuliaiseksi? No, mä en ole vielä löytänyt, mikälle tuliaisia, mutta Hello Kitty on kova juttu. Jotain semmoista mä ajattelin sille täällä yrittää löytää. Miten olisi jotain kivoja vaatteita? Löytyykö mitään? Löytyy tästä. Tai siis Victorialle mä jotain. Pien tossa on tommonen Jessica-vallin aika kiva paita. Mä en kyllä tiedä. Mä en siis usko, että nämä on aitoja, mutta ei nää niinku voi olla. Mulla on muun muassa tää Burberryn mekko aitona Vikellä. Ja se ei oo kyllä tämmönen. Mun mielestä nää ei oo aitoja. Katsopa tätä Burberryn mekkoa. Ei niinku oikeesti oo aito. Ei se oo aito. Ei. Ja sit näissä kummiin 80. Nää hinta on mun mielestä aika kova siihen näin. Jos tää on $39, se on 30€. Joo. Alex, mitä sä sanot? En osta. Oikeesti vai? Niin. No sä saat tuolla hinnalla saat joku kivan puvun noissa basaareissa. Ne on ihan samalla. Tai niin. Mieti, en mä aina osta. Vähän sama Vikelläkin on niinku oikeesti merkkivaatteita kaapissa niin. En mä viittinyt sitten jotain noloja kopioita siihen rinnalle ostaa, että mieluummin vie jonkun lelu.